No niin, tarkennappas. No niin, hyvää huomenta Suomen kansa. Kello on tasan 8 aamulla. Ja mä olen itse asiassa harvinaisen aikaisin hereillä. Mä en ole varsinaisesti mihinkään lähössä. Mä vaan heräsin jossain kuuden maissa. Mä oon tässä jotain tuskaillut, niin en ole sit mitään ihmeempiä tehnyt. Vittu, tämmöstä mautonta ruispuurotökötti paskaa mä nyt täällä vedään, kun en jaksa laittaa mitään muutakaan. Mulla ei ole mikroaaltouunia, niin mä en voi työntää vaan mikroon lämmittymään mitään jäisiä leipiä tai mitään toista mä jaksa odottaa. Voin se tietenkin uuniin työntää, mutta kuka helvetti työntää leipiä uuniin sille vaan lämmitystarpeessa. Ehkä myöhemmin, mutta en nyt jaksa. Ja mä yritän parhaani mukaan niin kun elää näillä minun kaappini antimilla, mitä mulla on tuolla on. Silloin tällä on ollut paha päivän varalla. Ei mulla nyt silleen mikään hätää ole, mutta kuitenkin. Et mikä siinä jos hyötyy näistä kaappien unohdetuista appeista. Vittu saatana, siis syy minkä takia mä heräsin kuitenkin on tämä videoidea. Ja syy minkä takia mä vittu. Tarkennappas poika. Niin syy minkä helvetin takia mä heräsin, kun te näette, että mulla on tuolla katorajassa tuolla kello yläpuolella tommonen helvetin hieno engineerinen taidon näyte. Ja no siis LED-valot, ne nyt ei ookin seinässä, niin mä en voi oikein näyttää, että mitä mä meinaan sille. Vittu, kun tää paska ei tarkenna, mä nyt en jaksa lähteä editoimaan näitä videoita. Vittu, ei tämmöstä videota tarvi editoida. Niin kuitenkin, niin saatana, tuo vitun paska tuolla noin, se on semmoisella vitun huonolla jollain vitun, ei se ole mikään vitun, mutta jollain pirkan teipillä kiinni, niin saatana, kun se tippuu sieltä melkein koko ajan, että siinä on joku painojuttu tai joku, tuossa siis alunperinhan tuossa niin kuin nauhassahan on jonkunnäköinen teippi kautta, liima kautta, mikäli, mutta se on niin paskaa, niin eihän se siellä pidä sillä katon rajassa, niin vittu. Mun piti, niin mä heräsin siis aamulla siihen, että tuo rutis, tuo teippi tuolla, mä olisin, ei vittu, nyt se tippuu sieltä. Ja mähän en rue todellakaan pistää tätä paskaa uudestaan, että jos se tippuu tuolta, niin tää vitun koko helvetin systeemi menee ihan pilalle ja mä heitän tän yli seinään, kun mä rupean vituttaa niin paljon. Niin mä sit juoksin vaan tän tuolin kanssa, minkä päällä mä tällä hetkellä istun, niin tuonne katorajan jumppaamaan kuulta aamuyöstä. Tai ei ole aamuyö, mutta aamusta kuitenkin ja vittu. Siellä mä sitten vähän aikaa askartelin ja sitten mä olin silleen, että no nyt se pysyy kiinni, yritin mennä nukkua takas, niin eikö se vittu rua rutisee uudestaan. No sitten mä tungin sinne taas tonne vitu katorajaan ja mä löin niin saatanasti teippiä, että tehtaassakaan ei ole niin paljon teippiä kuin tuolla katorajassa tällä hetkellä. Että jos se nyt pysyisi edes pari päivää siinä, niin olisin erittäin tyytyväinen, että se herättäisi mua joka aamu tälleen, mutta minkäs teet. Mä tykkään kyllä olla ihan aamullakin hereillä, että ei se nyt siitä ole kiinni, saa paha enemmän töitä tehtyä tai muuten vaan loppua aikaa. Mä oon niin malttamaton, mä en jaksa ikinä nukkua muutenkaan. Eikä se nyt ole sille varsinaisesti mikään ihan hirveä juttu. Mut joo, tämmöstä vitun köyhien ruokaa täällä mä vedän ostin eiden tohon makaronilaatikkoon noin tarpeet. En mä nyt sitä nyt heti tälle aamusta jaksa ruveta väsää. Siinä on kuitenkin menee joku tunti puolitoista, kun sitä vääntää. Niin en jaksa vielä. Myöhemmin tänään sit varmaan. Vitun hyvää, kun pahaa puuroa, vittu. Suoraan veteen keitetty, mä yritän säästää mun maitoa siihen makaronilaatikkoon, niin en viiti sitä sitten laittaa tähän, niin on vähän köyhien mauton annos minulle. Anteeksi, että pidän puhelinta muuten väärinpäin, kun se on helppo pitää tälleen kuin mikäänkin vitun luolamies, niin olen pahoillani siitä, mutta täällä mä syö. Tää on tämmönen Niilo 22 taidinen video. Mä huvikseni teen tämmösen, kun mä oon mitään muuta tekemistä. Tää no, ois mulla varmaan täällä, mutta en nyt vielä jaksa ruveta piirtää. Mulla on kädet niin vitun kohmeessa, että mä nyt ainakaan ihan heti voi vetää mitään masterpieces. Pitäis ruveta varmaan lämmittelemään, niin vois piirtää tilausteita pois alta. Että voin ottaa lisää ja limbo jatkuu. Voitais itse asiassa tässä tällä sekunnilla katsoa, että mikä on tulojen määrä. Katsokaas tuota. Katsos tuolta näkyy hauskoja videoita, mitä minä katselen. Vittu, kun tämä vitun paska ei tarkenna suoraan, mutta tuo on tulossa ja
No 27 €. Ja tämä on täällä jo valmiiksi. Tää on tämmönen... En tunge tuonne mun PayPalin vielä, kun... En halua turhaan, kun sitten se kuitenkin menee johonkin paskaan. No se kyllä menee joka tapauksessa, ei se mikään hyötykäyttöön mene millään tavalla. Mutta... Vittu. Ei ole äippä ruokkimassa minua, saatana. Mennään tänne mun paskaseen keittiöön. Mun pitäisi hyvin vittu, mutta on rikasta. Pitäisi tiskata, mutta enpä sitäkään vielä jaksa tehdä. Mä tiskaan sitten, kun mä teen sitä ruokaa. Ennustaja TV tulee sieltä. Onkos muuten kukaan kattonut Ennustaja TV:tä silleen oikeesti? Vittu, kun tämä paska ei tarkene. No niin, kiitos. Siellä on Tom näköinen täti istumassa tällä hetkellä. Jotain se siellä pölöttää kuolemasta ja horoskoopista. Mistä ne nyt ikinä puhuukaan? Mulla on mitään tietoa, mistä ne höpöttää tuolla, mutta kuitenkin. Mitään vittua mä tekisin, kun ei tee mieli tehdä mitään. No, onhan just näin aamut tämmöset, kun vittu, kun en jaksa, en kykene, en pysty. Saatana. Mut joo, tämmönen fillerivideo tällä kertaa, että ensi kerralla jotain muuta tai samanlaista, mistä tietää. Perkele.